offline. Tevalde YKK. Tosiaan mun nikki on nyt Joonafin, koska niin. Tosiaan Windows JKV on tietenkin. En VIP. Anyway. Ja IP tulee videon tietoihin, koska sä et varmaan saa editoida. Vai osaatko sä laittaa mut hienosti sinne loppuun se IP? No niin, elikkä IP tulee videon loppuun saa. Niin, hän sanoi olla. Joo, siihen tietoihin. No niin, anyway. Kautta Avenue. Saat Fleinä sitten se video. Se. Onko sulla F1 päällä? Tai onko se pannut F1? Joo, onko sulla... No niin, kuvata tätä paikkaa. Katos päivänä, joo Hilari. Sitten se on faktion. Kovelo. Ja IP. Ja niin, kannattaa tilata se kanava, se on hyvä kanava. Siellä on pelivideoita ja muuta. Tai no vielä siellä ei ole hirveästi, mutta tilatkaa myös sitäkin Atrikin kanava. Vai mikä sun kanavan nimi oli? Patrik Ehlund. Anyway. Niin. Tosiaan. Me aletaan tekemään mun ja Atrikin kanavalle pelivideoita multiplayerissa jossain vaiheessa. Ja mitä? Kun sä koetat muuttaa sun ääntäs. Hei Pin. Peksin. Ja tosiaan Peksin, eli omistajan. Ja no niin, sä et ole kertonut, että Peksi omistaa tänne, joten omistaja on Peksi 91. Sitten Skype on Tero Pekkanen. Ja sitten Steam on Peksi 91. Ja isolla E. Pitää munkin tässä puhua, kun et sä tajua. Kevin. Tiuriu. Hei BRB, mä tuun ihan kohta. Se on spliiffi. No nyt mä lähden. Joo, koitetaan tänne. Kautta SPL joinen. Mä oon spliiffissä. Noin, mä oon nyt tässä kanssa. Mä oon ihan mun kamat. Mäkin kautta SPL, LEAV, Home. Joo, tuli. Hei, tuu esittelemään mun talo. My house. Onko tuu kohta esittelemään mun talo? No niin, ja sit tosiaan toi uusi IP. Ja muistakaa, että me laitetaan vaan toi uusi IP tuohon videon tietoihin. Ja tää nykyinen IP, mikä... Katsokaa tuota uutta IPtä, mutta tää nykyinen IP on pexicraft.mdl.eu.
Ja nyt mä hukutoin itteni. Nyt ihan oikeassa elämässä. En kai mä tapaa itse tässä pelissä. Joo, suosittelen. Mä suosittelen! Joo, nyt pistetään, mikä toi on tuolla. Mennä muuta joskaan. Joo. Hei, tosa. Super speed! Se näkö Oi, tuli vähän lagia, kun mä en no niin, ei tullutkaan lagia. Tosiaan toi Perttu nyt tässä halusi tähän videoon, niin moi YouTubelle. Tosiaan toi Tibu Perttu on Perttu. Hohoho. Ja mä tuun kohta takaisin. Joo, venät mä tuun kohta. No niin, mä oon taas täällä. Otettiin sun fly pois. Ui, mä olisin kaatas, kun mun pitää. Oh. Joo. Sitten. Täällä on tää. Missä mä vähän trollasin sua. Mikä? Kuka tohon laivaan tehnyt? Kuka tohon tehnyt? Onko sulla... Niin, mitä siitä? En unohtanut. Mä tiedän, no kuinka muuten olisi sanonut. Anyway. Sanoisin... Hei, mä TPA sinne nopeasti, niin sen jälkeen voidaan semmoinen hienosti lopettaa. Sitten kun editoida semmoinen hienosti, että osaako laittaa semmoinen kuvatekstin? Semmoinen se video semmoinen suoraan tekstin. Hehe. Mä en kuulu mitään. Niin, tiedätkö siinä lukee, siinä lukee lopputekstistä otsikko ja sitten siinä lukee kuvateksti. Tiedätkö siinä lukee otsikko, se loppujuttu tulee sinne loppuun ja sitten siinä yhdessä lukee kuvateksti tai se. Tiedätkö? No mä sanon sitten, kun me editoidaan. No niin, TP asettaa. Niin mä tuun, sit sen jälkeen lopetetaan video semmoinen hienosti. Et sit mä editän semmoinen hienosti siihen meidän yläpuolelle. Tää IP, stop, paina F9 ja sano.
Joo, nopeasti hypitän hier. Joo. No niin mennään tonne ylös. Nope. Loppujuttu tietenkin omistajan pään päälle. Mitä sitä mukaan luulitte? Tää on. No niin. No niin, Patutti, mennään semmoittiin nyt, että